Siis huomi oikein 2 jatkuu paremmin kuu. 20 oikein 2 satoista Newtonin kanssa. 30, vasen 2, 30, vasen 4 kirraa 6, 2 osaa. Jatkuu oikein 5. 5 kirraa 6, jatkuu oikein 5. 30 oikein 1. 5 oikein 9. Jatkuu vasen 3. 40 oikein 5, pitkä jatkuu risteys vasen 9. 5 risteys vasen 9. 30 vasen 6, pimennossa. 110, oikee 7. 20, huomio vasen 4, pirun pitkä, heti oikee 5, kirraa. Jatkuu nyt vasen 5, ehkä hiekkaa. Siis oikee 5, kirraa, jatkuu nyt vasen 5, ehkä hiekkaa, jatkuu oikee 6, ehkä hiekkaa. Siis nyt vasen 5, ehkä hiekkaa, jatkuu oikee 6, ehkä hiekkaa. 20, vasen 7, älä suppu. 20, oikee 7. Jatkuu vasen 1, kirraa 6. Heti oikee 7. 20 oikee 2 kirraa 5 ahdas lopussa. 20 vasen 5, heti nyt oikee 5 kirraa pitkä. Jatkuu vasen 6 vähän hiekkaa. Siis vasen 6 vähän hiekkaa. Jatkuu oikee 3. 50 lyhyt oikee 4, heti vasen 4 kirraa tumppu. Jatkuu vasen 5. 50 tarkka. Siis oikee 5 tarkka. Heti vasen 3 sisältä. Heti oikee 3. Heti vasen 1 kirraa nyt vasen 5. Siis vasen 1 kirraa nyt 5. Jatkuu oikeen 4. 50 oikee 6. Heti vasen 6. Siis oikee 6. Heti vasen 6. 20 oikee 5. Ehkä hiekkaa. Jatkuu vasen 5. 30 vasen 1. 20 oikee 1. 150 oikee 1 yli nypyn. 100 yli nypyn, vasen 2 pitkä. 50, vasen 4 yli nypyn, tarkka 40, jarru, oikee 6. Siis vasen 4 yli nypyn, tarkka 40, jarru, oikee 6. 30, vasen 5, älä. Jatkuu oikee 7. Jatkuu vasen 2 yli nypyn, kirraa kohta pitkä, 2 osaa, heti oikee 5. Jatkuu vasen 3, jatkuu nyt vasen 6. Ja nyt vasen 6, 50. Oikee 2, miinus. 80, oikee 5, pitkä, vähän hiekkaa alussa. Siis oikee 5, pitkä, vähän hiekkaa alussa. Jatkuu vasen 1. 40, oikee 3, jatkuu huomio, vasen 1, kirraa 3, jatkuu oikee 6, kirraa. Siis vasen 1, kirraa 3, jatkuu oikee 6, kirraa. 20, vasen 1, kirraa 5, yli pomppujen. Jatkuu vasen 5, yli pomppujen. Vasen 5 yli pomppujen, jatkuu oikee 3. 30 oikee 6. Siis oikee 6, 3 askelta on perässä. Jatkuu vasen 4, heti oikee 1. 20, lyhyt oikee 4, tarkka 30, lyhyt oikee 6, tarkka. 30, oikee 4, 20. Nyt vasen 5, ehkä poraa. Jatkuu oikee 3, aukee. Jatkuu vasen 5, kirraa 6, pitkä 2 osaa. 50, oikee 5. Siis oikee 5. 40, vasen 1. 50, huomio, vasen 2, 30, jarru, risteys oikee 7, pitkä. Siis 30, jarru, risteys oikee 7, pitkä. 30, ja huomio, lyhyt oikee 3, älä heti vasen 9. Siis huomio, lyhyt oikee 3, älä heti vasen 9. 30, oikee 2. Jatkuu vasen 3. 40, oikee 1, 20, jarru, oikee 9. Siis oikee 1, 20, jarru, oikee 9. Jatkuu vasen 2. 20, oikee 1. Jatkuu vasen 2, heti oikee 5. Siis oikee 1, jatkuu vasen 2, heti oikee 5. Jatkuu vasen 1, älä, heti oikee 2, heti vasen 4. Jatkuu oikee 1, 20, vasen 1, jatkuu oikee 1, 40, jarru, vasen 5, ehkä toraa. Siis oikee 1, 40, jarru, vasen 5, ehkä toraa. 30, oikee 2. 40, vasen 4, jatkuu oikee 6. Siis vasen 4, jatkuu oikee 6. Jatkuu vasen 1. 110. Vasen
4 ja 3 jatkuu oikein 4. Jatkuu vasen 1, 2, 10. Vasen 3 pitkä, jatkuu oikein 3 yli nypyn. 210, vasen 2 miinus, älä 40, oikein 4. Vasen 2 miinus, älä 40, oikein 4. 80, oikein 4 oli popun suppu. Siis oikein 4 oli popun suppu, 110. Oikein 3. Heti vasen 2 yli nypyn, heti oikein 1 pirun pitkä suppu. Siis oikein 1 pirun pitkä suppu, 20, vasen 1, 30, jarru vasen 8 pitkä aukeen. Siis jarru vasen 8 pitkä aukeen. 60. Oikee 2 jatkuu vasen 3. 50. Oikee 6 pirun pitkä. Siis oikee 6 pirun pitkä. Jatkuu vasen 1 virraa 5 pitkä. Siis vasen 1 virraa 5 pitkä. 30 oikee 7.